Hei, mä sisustan mun kodin. Jonka takia mä paskoin vaatekaapin ja ajattelin myydä storissa vammaiselle, mut selvisi, että mä annan mun pankkitunnukset huijareille ja mun pankkitili yritettiin tyhjentää. Anyways, mun koti näyttää siltä, että mä olisin täysin kadottanut itteni. Yep, that's me. Joten nyt kun mä sain mun pankkitunnukset takas, mä teen tästä kodin, millaista mulla ei ikinä ollut. Ensin siivon sotkun. Sitten täytän uudelleen. Pöytä. Tuoli. Mut miltä kodissa kuuluis? Tuntua. Mulle se meinaa tilaa, missä mä saan olla. Ja vaikka kaikki ei menisi niin kuin elokuvissa, se pysyy. Ja se on aina pysynyt.